Tervehdysystävät, niin kuin tiedätte, mä oon Tere teidän kohta uusi kansanedustaja ja onnistuneen vaalikampanjan päätteeksi lienee syytä kerrata vähän, mitä kaikki on tapahtunut ja kiittää heitä, lukuisia suomalaisia, jotka ovat kiitoksessa tämän kampanjan ja menneiden vuosien tähden ansainneet, Ensin <coughs> ensi muutama sana vaaliillasta sanalla sanoen voitaneen kutsua sitä trilleriksi. Uh, Ennakko-äänten tultua, niin ei ollut eh, sijoitus ihan semmoinen, mitä alun perin odotettiin, ja, ja siitähän tulikin sitten niin sanottu Neil ja, ja koko illaksi riittikin sitten viidettä ja seurattavaa, ja, ja tuota, No, leposyke oli koko illan, eh, vaalitiimi pyysi laittamaan kellon käteen, että nähdään leposyke, ja koko illan se huiteli saan ja 140 saa välissä, ja, ja, lopulta vasta 11 jälkeen illalla, niin, niin Alko näyttää ilmiselvältä, että, että se tulos sitten kuitenkin saavutetaan, mitä haluttiin. Eli että läpi mennään. Ja, ja tuota, ää, kymmenenneltä sieltä Uudenmaan ää, listalta pöräytettiin läpi. Oli huisi ilta, ääni on vielä vähän käheinä siitä, mutta ää, koittakaa kestää. Mutta muutama sananen niin siitä, että, että milloin tämä kampanja ja projekti alkoi? Monet aloittaa vaalikampanjoinnin muutama kuukautta aikaisemmin. Me aloitettiin jo yli vuosi sitten, pidettiin näitä, tätä, nimenomaan näitä vaaleja varten ensimmäinen strategiapalaveri, mutta noin kymmenen vuotta sitten ensimmäinen blogikirjoitus on julkaistu kolmas ensimmäistä 2013 täällä Uuden Suomen puheenvuoron blogialustalla ja About muina aikoina Mä olin kyllästynyt sen aikaisen politiikkaan niin pahasti, että mä päätin, että mun on pakko lähteä takaisin politiikkaan. Oli just tullut Yhdysvalloista ja päätin, että minusta tulee kansanedustaja. Ja tuolloin mä myös päätin tiettyjä strategisia linjauksia sille, miten tämä tehdään. Valitsin sosiaalisen median ja internetin pääasialliseksi vaikutuskanavaksi. Ja tein myös sen päätöksen, että mä aion olla omassa politiikassani mahdollisimman avoin ja läpinäkyvä ja brutaalin rehellinen niin teille kuin itselleni. Ja, ja, mä koen, että, että mä oon pystynyt näitä tavoitteita oivallisesti saavuttamaan erityisen ylpeä siitä yhteisöstä, minkä mä oon onnistunut tämän Terestroika-projektin ympärille luomaan. Äh, jos mä teen jonkun virheen tai, tai tötöilen, niin te, hyvät ystävät, se yhteisö tässä mun ympärillä on se, joka ensimmäisenä mua kritisoi. Asiallisesti totta kai, mutta kritisoi joka tapauksessa. Ja ja mä en halua ikinä tulla miksikään henkilökultiksi, jota palvotaan silmät sokeina ja, ja täysin kritiikittävän. Mä haluan nimenomaan, että kun ja jos tai kun mun äh, tota, suksi rupeaa jossain, äh, jossain äh, lipsumaan tai mä teen jonkun virheen, niin te, hyvät ystävät, huomautatte asiasta asiallisesti. Annatte korjaavaa kritiikkiä, jotta mä tiedän, milloin, milloin tota, äh, mä oon pöljäily ja jotta mä voin pysyä teidän luottamuksen arvoisena. Mutta reilu kymmenen vuotta, tietysti olen ollut, ollut opiskelijapolitiikassa aikanaan mukana ja liityin kokoomus nuorten liittoon vuonna 2005, mutta mut tämä on se kulminaatiopiste, mistä, missä se tähtään kansanedustajuuteen annettiin. Ja muutama huomio tästä vaalituloksesta sitten lopulta. Jos te halusitte äänestää ja tukea oikeistolaista ehdokasta, niin kaikista läpimenneistä kansanedustajista, Mä oon oikeistolaisin koko Suomessa. Ja se on vaan, se todistaa sen, että jos olette halunneet tukea oikeistolaista politiikkaa, niin olette tukeneet oikeaa ehdokasta. Ja mä oon hirvittävä ylpeä siitä, että mä saan edustaa Suomen kansaa tästä positiosta saan olla työntämässä niin suomalaista yhteiskuntaa kuin eduskuntaa kuin kokoomusta puolueenakin oikealle, niin sanotusti siirtämässä sitä Overtonin ikkunaa siihen suuntaan, missä se mun mielestä pitäisi olla. Ja toinen mielenkiintoinen nyanssi on se, että kaikista Uudenmaan kokoomuksen läpimenneistä ehdokkaista mä oon ainoa niin sanottu ei-julkisehdokas. No okay, joku pitää mua julkisena, no, totta kai mulla on tunnettuutta. Mutta jos katsotaan tuota porukkaa, niin joko kaikki muut läpimennet on joko istuvia kansanedustajia, tai sitten heillä on ollut jotain valtavaa mediavetoapua. Pekka Toveri, Jarno Linnell saaneet tietenkin turvallisuuspoliittisesta syystä valtavasti medianäkyvyyttä viime aikoina. Nora Fagerström, menestynyt yrittäjä, ollut televisiossa diiliohjelmassa ja niin edespäin niin edespäin. Ja mä en sano tätä millään pahalla. Noora ja Jarno, Pekka ja, ja kaikkia muitakin läpipäässeitä totta kai tarvitaan ja mä arvostan heitä ihmisinä ja poliitikkoina ja he, heidän politiikkaansa myös, mutta on, tää, meidän positiointi on manifesti sille, että haastaja voi kovalla työllä tulla takamatkalta ja, ja päästä näissä kisoissa eteenpäin. Kaikki muut tässä, näistä läpi on saanut medialta valtavan vetoavun, ja te, jotka seuraatte aktiivisesti, luette uutisia, niin tiedätte kyllä, että Tereen nimeä ei hirvittävästi tuolla mediassa näy, ja iso osa äh, toimittajista jopa halveksuu äh, mua, ja, ja siihen on syynsä, miksi mun nimeä ei hirvittävästi näy. Joten minusta tuntuu, että me on äh, tietynlaiset semmoset, äh, meitä vastaan asettuneet todennäköisyydet onnistuttu peittoamaan tällä pitkäaikaisella työllä. Kymmenen vuotta tätä on tosiaan tehty. Ja lopputuloksena on 5265 ääntä, varmaan heittää pikkusen vielä tarkastuslaskennassa, mutta aivan ällistyttävän kova tulos, aivan ällistyttävän kovalla listalla ja aivan ällistyttävän haastavassa tilanteessa. Ja kiitos puheenvuoroihin. Kiitoksensa ansaitsee te äänestäjät ja tukijat, jotka olette olleet vetämässä tuolla somessa, levittämässä sanaa ja niin edespäin. Kaikki tykkäykset, kommentit, kritiikki. Ja niin edespäin ja niin edespäin on, on auttanut meitä eteenpäin. Te olette kiitoksenne ansainneet. Toinen asia on tietenkin rahoittajat. Teille tuhannet kiitokset, jotka olette lahjoittaneet tähän kampanjan ne tienaamianne euroja. Lahjoituksia on ollut muutamasta eurosta useisiin tuhansia euroihin ja lahjoittajina Suomen liike-elämän isoimpia nimiä ja, ja siitä aina kaikkien välimuotojen kautta ihan tavallisiin sukankuluttajiin. Kenenkään euro ei ollut toistaan arvokkaampi, vaan, vaan kiitän tuhannesti, että olette viitsineet omalla työllänne tienaamia euroja tähän meidän kampanjaan lahjoittaa. Loppu loppusumma budjetissa tulee olemaan noin 70-75 000 euroa, mikä on meille tietysti aivan ennätyksellinen ja tekee meidän kampanjasta yhden Suomen suurimmista tälläkin mittarilla katsottuna. Mutta yksi Suomen suurimmista oli myös meidän kampanjatiimi. Reilu 70 henkeä, jotka jokainen omalla tavallaan auttoivat omalla aktiivisuudellaan ja intohimollaan tätä kampanjaa eteenpäin. Menemättä sen enemmän, enempää detaljeihin, jokaisella oli jotain erikoisosaamista, joku erityismielenkiinnon kohde, jossa he, he pääsivät loistamaan ja tuota... Oli kylttitalkoita, Oli, istuttiin välillä iltaa, juonnettiin strategioita, grillaustapahtumia, supersuosittuja, me paistettiin varmaan karkeasti 4000 makkaraa tämän kampanjan aikana. Välillä juotiin olutta, välillä oltiin pihalla, välillä pidettiin seminaareja ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja Aivan huimasetti, huima mä olen edelleen hirvittävä ällistynyt siitä, että tämä porukka on antanut nelinumeroisen summan tunteja omasta elämästään pelkästään tälle kampanjalle ja, ja sillä omalla työllään auttanut meidät vaalivoittoon. Ja vielä kerran kiitokset. Mä tunteita teitä valitiimiläisiä kiittää vielä useamman kerran. Meillä on karonkkaa ja kaikkea muuta. Ja, teille, jotka ette vielä ole vaalitiimissä, niin siihen voi edelleen ilmoittautua teresammalahti.fi, koska ei tämä projekti tähän lopu, tämä Suomen oikeistolaistamisprojekti tai Terestroike-projekti, vaan vaaleja tulee vielä runsaan mitoin. Sitten tietenkin Masis Brewery on ollut meillä erityistukijana, teki meille aivan loistavan vaalioluen, jota on myyty lähes 1500 tölkkiä tämän kampanjan aikana ja haluan ää, tuota, Masis Brewerille antaa erikoiskiitoksen, koska olut oli loistavaa ja se oli kampanjatuotteena aivan poikkeuksellisen ää, onnistunut, joten ystävät tukekaa Masista, jos suinkin pystyttä ja asutte täällä Espoon Kinkamilla. Ja sitten tietenkin ää, viimeisenä, ää, mutta ei vähäisimpänä, Mun perhe eli mun avopuoliso ja lapset, teidän takiahan tätä tehdään ja kotiväki on vetänyt aivan valtavan kivireen, elämänkumppani tietysti tämän huushollin ylläpitämisessä, mutta myös mummu ja pappa ja kaikki sukulaiset, mun siskot ja, ja tuota, serkut ja kummi, vanhemmat ja kaikki on ollut hengessä mukana, antanut tsemppejä ja, ja tuota, hyvinä ja huonona aikana tukeneet ja olette kyllä, kiitoksenne ansainneet. Toivottavasti, toivottavasti, en rasittanut teitä liikaa. Tiedän, että osaan olla kampanjan aikana pikkumainen. On nälkäkiukkuja, mikromanagerointia ja, ja kaikkea muuta. Ja, ja tuota, aivan, uskomaton, aivan, uskomaton, fiilis. Mut teille kaikille perheestä tuota, tukijoihin ja äänestäjiin vielä aivan valtava kiitos tuntuu mielettömältä, että kohta voi vaihtaa tittelin kansanedustajaksi, mutta nyt ei ole syytä nostaa jalkoja ylös, vaan tämä oli vasta työhaastatteluvaihe ja nyt se työnteko alkaa. Ja te kaikki tiedätte, että kun mä edustan kansaa ihan pian, niin teillä on oikeus ja velvollisuus ottaa mun yhteyttä asioissa, jotka on teidän mielestä pielessä ja mun velvollisuus on sitten yrittää hoitaa niitä kuntoon, joten ottakaa yhteyttä matalalla kynnyksellä. Ne mun yhteystiedot löytyy sieltä teresammalahti.fi. Sen kautta vaan viestiä tulemaan, niin katsotaan miten asioita pystytään järjestämään. Tämän kaiken lisäksi tänään tiistaina 4.4.2023 Suomi liittyy NATO-jäseneksi, niin eipä olisi paljon parempaa viikkoa voin olla. Tämän pidemmittä puhetta vielä kerran. Tuhannet kiitokset teille kaikille. Arvostan teidän apua hurjasti ja, ja tuota, tämä on vasta ää, yksi askel matkalla kohti parempaa ja oikeistolaisempaa Suomea. Me palataan ensi kerralla asiaan. ثمره